Kaikki ruoka on hyvää, mutta ei ollut vain minun juttuni. Kattokaa, kun mä otin tässä niin hyvä selfie. Se on oikeesti hyvä. Putsika hot hot! Terkkuja Kiinaan. Voit se hieroma? En. Kun tää ei nyt oo mikään hierontavideo. Kaikkia. Kaakkeria. Morjesta, morjesta! Tänään täällä videolla mun kanssa on... No saatte ihan ite esitellä. Haluat kertoa. Okei, haippi Juli. Eli Helmi, Jemina ja Juli. Ja minä olen Mandimai. Me ollaan kaikki samasta koulusta, niin sitä kautta tunnetaan. Me käytiin tossa joulukuun alussa mökillä. Ja mökkireissulla me sovittiin Mandin kanssa, että mä lähden tässä keväällä käymään Kiinassa. Niin sitten mä tuon sille ihan hirveästi herkkuja, joita me sitten maistellaan yhdessä. Näiltä tiimolta tässä ollaan. Mä olin vaihtarina Kiinassa melkein vuoden. Mä menin näkemään mun kavereita. Ja nää on siis semmosia, mitä ne on syönyt lapsena ja niitten lemppariherkkuja. Mä selitin niinku mun kaverille, että mikä tän niinku idea on. Me ei tosiaan tiedetä yhtään, että mitä nämä tuotteet täällä on. Ja sit Juli saa aina antaa meille ja sitten me maistetaan. En oo itse maistanut kaikkia näitä. Okay. Suurinta osa on. Sä tiedät mitä ne on. Suurin osa. Tiedä edes kaikista. Pitäisikö ne olla niinku herkkyjäkin? Joo, osa on suolaisia, osa on makea. Mut siellä ei oo siis tiedäkö mitään kiinalaisia lihapullia. Ei, koska siis jouduttiin oikeesti katsomaan niinku tullin sivuilta, että mitä mä saan tuoda Suomeen. Ja lihapullia ei saanut. Ei saanut tuoda liha eikä maitotuotteita, mutta mä silti kind of toin maitotuotteita. Voidaan aloittaa näillä, mitkä on kind of maitotuotteita. Mä näytän pilantuneita tuolla. Ei. Nää jakaa tosi paljon mielipiteitä. Ei tässä ole mitään suomeksi. Siis nää kaloritkin on kiinnostaa. Luulet sä näin suomeksi jotakin. Kaloritkin on kiinnostaa. Nää näyttää mun mielestä ihan tiedäkö muumilakuvatukolta, mut vaan läpinäkyvästä pussissa ja valkoisena. Ääntä kohti. Hei kun oota, kun mä en saa tätä auki. Hyi pyrri, se haisee järkyttävän. Hei auttakaa, mä en saa auki tätä. Ihan sikahyvän tuoksuja. Haisee semmoselle oikein rasvaselle digestive keksille. Mä menen vanhalle maidolle tän kerran. Eikä. Kiitos. Ään. Y. Tehnyt. Tämä maistuu omarille. Tää on omaria. Tää on sika hyvää. Ei. Mä en kuten tiedä, mä oon. Mikä tää on? Omara. Jos tekee jotain kakkuun, ja sinne on sitä ihme digestiivikeksiä. Juustokakku. No en tiedä mikä on. Sitten se niinku murustetaan näin ja sitten sen tunnetaan. Tämä maistuu ihan siltä pohjaa. Jossa on pieni mansikkainen maku. Ah, se olikin mun huulipulo. Maku pitäis olla vaniljaa, ei mansikka. Nää on siis niinku kind of jogurtti. Jogurttipatukkoja. 4/5. Miksi on tässä snappia siinä? Mä sanon 1/5. Mä sanon ehkä 1/5. Toi näyttää semmoinen oukidoukilta, joka sulaa. Tää näyttää jotenkin kolamman kuin sieltä karkilla. Hei, mä oon Mandi nykyään kattonut ihan tarpeeksi YouTubea. Mä kyllä tiedän, että se pitää laittaa se käsi siihen taakse, että se tarkoittaa. Tää on tämmönen rulla. Kolarulla. Ei, se ei oo kolarulla. Onko joku taatelilulla? No, ai se ihan lummuhilolla. Tää on tämmönen ihme pötkö, vähän niinku kääre torttu. Hyi, tää on ällöttömän tahmeeta. Hyi. Oot mun pakko enää maistaa. Mä vihaan kaikkea, missä on jotain hedelmää. Hyi! Hyi, perse! Hyi! Ei vaikka ihan tyhjää. Ihan järjettä! Tää maistuu sille, kun pienenä oli niitä semmosia niinku aloittelumeikkipakkauksia. Ja se söi niitä! Tää maistuu samalle, miltä ne hais. No ei kyllä mun mielestä. Tuo menee niin miinuksen paljon, kun se oli järkyttävän pahaa. Mä sanon 0.5/5, eli 0.5/5. Mä sanon 0.25/5. Jos ton äskeisen koostumus oli niinku ongelma, niin mä haluan näyttää tässä niinku aluksi. Siis tää on niinku teko lapsille on semmosia niinku pilttiipusseja. Ei! Oikeesti se oli ihan hyvä, se oli vähän mehua. Se oli oikeesti hyvä. Mä menin päiväkodista. Oli se paha. Oliks siinä se jellykoostumus? Oli. Siis sieltä tuli joku klimppi mun suuhun. Ai tuli pitkästi silleen, että sieltä tulee sitä jellyä. Mitä ei mä haluu? Siis sieltä tuli semmonen klimppi mun suuhun ja mä säikähdin sitä. Tuleeks sulla semmonen klimppi suuhun? Joo, ei kokki ällöttävää! Siis mun mielestä toi maistuu niin kuin viinirypälle saippualle, ja joku on niin kuin räkässä sellainen kunnon flunssasen räkäklimpin sen mun saippuapulloon. Mun arvosana on 0/5. En tykännyt yhtään. En ymmärrä, missä kiinalaiset on tommosista ilmassa. Kyllä mä olisin sanonut 4/5 ilman niitä ihme klimppiä. Hyviä! Mä tullaan kaikista huolimatta 3.5. Se on tähän mennessä ehdottomasti paras näistä. Onks ne jotain pizzamakuisia? Mitä nää prosentit on? Tuoksu ihan sikaa hyvä tukille. No se on se plektroja. Plektroja. Se millä kitalla soitetaan. Niin onkin. Kippis, kippis. Tää on ihan sikaa hyvä. On kyllä kaksi kerralla. Oho, onpa mä aamia. No mä tiedän. Jälkimaku on vähän pahvinen verrattuna mun mielestä paprikatukkiin. Mut ei tää pizzalle maistu mun mielestä. Voisi tää maistuu ranskalaismausteelle. Mun mielestä tää on ihan hyvää. Ei mitään ongelmaa. 4/5. No 4/5. Ei mä. 4.5. Okei.
Mulle nää on semmonen turvallinen vaihtoehto. Näitä vissiin saa jostain päin Eurooppaakin. Meneekö mun hampaat rikki näistä? Niinpä. Siinä näkyy niinku semmonen valkoinen kind of paperi. Onko tää paperia? Niinku ja meillä nyt rauhoitu. Se on niinku riisipaperi ja se on ihan täysin syötävä ja se ei maistu millekään. Onks tää niinku sitä riisipaperia? Joo. Meneekö mun hampaat rikki tässä? En oo ihan varma. Mitkä on meidän YouTube-vakuutukset? Ai hitto, unohtu ottaa. Ei tää on suilta! Ihan hirveä! Maistuus paketille! No mulla on näitä rauhoitkin, ne oikeesti lähtee rauhoitkin kahtaan. Tää maistuu myös samalle kuin toi eka valkoinen pötkä, mutta vaan vähän enemmän maidolta. Ja tää kosmus on siis aivan eri, tää on tosi tosi kovaa ja sitkeetä. Ja sitten se riisipaperi maistuu mun mielestä niinku kuivalle paketille. Järkyttävälle. Maistuu mun mielestä ihan semmoselle pöydän Metsään ei mennä useinkin pöytää. Mummi voisi sinun tykätä näistä. Se voisi laittaa ne semmoseen pieneen kulhoon, kun se kutsuu kavereita kahville. Ja sit ne on semmosia helppoja, että joo, imeskellä. Sitä imeskellä, kun et voi niinku tekareilla purrakaan. Mummo voisi ottaa, jos se olisi semmonen, tiedätkö, pienempiä palasia, ei noin iso. Joo, mummat tukehtuisi noin. 6/5. Mä sanoin 4/5, tää oli paljon parempaa kuin se ensimmäinen, se oli aivan järkyttävä. Mä sanoin nyt 3/5 vaikka. Tää voi olla oikeesti vähän pahaa. Tää näyttää koiran herkkuluilta. Mulla ei ole mitään tietoa, mitä näin oli. Itse haisee. Mä en oo ikinä haissuna, että mitään ruoka haisis tuolla. Noin pahalta. Tää pussi, toi tää paketti näyttää sellaiselle, mitä mä söin metsähaasteessa sen 4 päivää. Semmosi niinku kuiva ruoka. Mulla toi haisee tuolta. Onks tää ihmisille? On. Ai on. Missä on ehkä mun elämä hauskin asia? Meillä on vähän eri kokoiset nää palat, kun kaikki on syötävä. N, Y, T, ne. En mä haluu. Tää oli hyvä. Hei, oota, mikä tää? Joo. Mä oon sun nyt kerran siellä huukissa niitä ihmeen. Miten nää nyt on? Mä oon, miten ne on? Siipiä. Se maistuu vähän siipikastikkeelle. Niin. Tai oli oikeesti mun mielestä niin kamalan hajuinen. Sitten toi kosmus oli ällöttävä, sit siitä vuosi jotain nestettä. Mut maku oli mun mielestä ihan hyvä. Mä sanon tälleen 1/5, koska se kaikki muu siinä sen maun ohella ihan niinku paska. Mua oksettaa se niin 0/5. Mä sanon 3/5. A few moments later. Toi koiraruoka, se on tehty niinku keltaisista pavuista. Hyi, mitä ne on? What do you mean by what it is? What it's made of? Or the name or something? Sitten mä olin vaan, no vittu, se haisee koiraruoalle. Mä en tiedä mitä tää on. Kananmunaa ja siinä on viljaa ja siinä on mitä noin chia siemeniä. Onks toi keksi? En mä tiedä. Siis tää näyttää niinku joltain aivolta jossain muulla haisia. Se maistuu miltä? Tää on pahaa. Se maistuu pahvilta. Jälkimaku on vähän pahempi. Tää on siis munaa. Ei nyt hyvä ollut, mutta ei pahaakaan, kun se ei oikein maistu miltä. Joo, maista sitä. Tää maistuu vähän tippaleivälle. Tippaleivälle. Kirkossa annetaan. Se on yllätti. Öylättipötkölle annan arvosanaksi 0/5, koska se maistui niin tyhmälle. Tyhjälle. 0/5. Vaan näin 1/5. Voi miettää tän karille. Tuo näyttää ihan öljyltä, ruokaöljyltä. Niin on! Onks toi ruokaöljyä? Rypsi, öljy, ei oo ruokaöljyä, tää on siis kiinalaiset totta kai rakastaa niitten teejuomia. Nyt kun katon näitä merkkejä, niin tää ei oo kiinalainen, mut ei se mitään. Rock and roll. Ottakaa pieni huikka. Hei, Siri meni päälle! Ei, nyt sä kyllä kiloilet hirviästi tässä. Mä lähden tähän äitille kaikki noin kohdat, kun sä kiloilet, niin kuule, ei hyvä heilu. Toi niinku maistuu mun mielestä siltä, että sä teet teetä, ja sit sä otat sen teepussin sieltä parin päivän päästä pois, ja puristat siitä teepussista semmoset, tiedätkö, vetiset litkut ja juot sen. Pokit ei oo kiinalaisia, ne on japanilaisia tai korealaisia. Mä en oo siis ikinä maistanut näitä, mä oon aina halunnut maistaa. Jokaisessa Kiina tai Korea tai tämmöisessä herkkumaistelussa niillä yleensä on näitä. Mä oon ollut aina ihan oi, nää näyttää niin hauskoilta. Nää näyttää vähän semmosilta mitä suitsuketikuilta. Chin chin, chin chin. Hei, mä oon pettynyt. En mä tykkääkään tästä. Tuo mansikka pilata, jos tässä on joku suklaa tai se on. Tämä mansikka maistuu semmoiselle tosi keinotekoiselle mansikkajukuville. On tää silti mun mielestä niinku hyvä. Joo, se tuoksu paremmalle kuin se oli. Niin, mä oon kyllä vähän pettynyt, mutta 3/5. 4/5. Mä 3.5. Annetaan me jokaiselle oma irtokarkki. Joo! Kuka saa silmäkin loruputtiin kulkista? Ei! Tää on kyllä hienon värinen. Mitäköhän nää on? Hei, tää tuoksuu pähkinälle. Mä oon oikeesti vähän allerginen sen pähkinälle. Tää on pistaasi pähkinä. Joo, tää on ihan pistaasi oikeesti. Tää on kyllä hyvän makunen. Mikä se oli? Joku pähkinä. Tää on hyvän makunen. Outoa, että missä niitten kaikki, missä niitten salmiakki on? Mun toi karkki oli mun mielestä 4/5, mutta mä voin kuvitella, että yleisesti ottaen, kun en mä niinku tietää, mitä mä ostan, että menisin. Mä sanon vaikka 2/5. 3/5. 4/5. Mikä tää on? Toi on mun jelly. Jellyjortikka. Siis mut toi on ihan hyvä jellyjortikka. Siis sä avaat sen ja sit sä ilmeisesti imet sitä. En mä tiedä, en mä käyttänyt mut tommosia. Mut tää näyttää, että on nestemäistä. Se on se vähän sillä, että sitä ei voi puristaa. Muuten se niinku laukee. Ei,
koostumuksesta ollenkaan. Maistui vähän mansikalle se neste, mutta sitten se itse jelly ei maistunut mun mielestä niinku millekään. Mä sanon 0,5/5. Mä sanon 0,5/5. Ja Helmi sanoi 1,5/5. Jos mä oon ihan hyvä, jos ei se väkihin tunge. Kiitos Juli, kun toit näitä herkkuja Kiinan mantereelta asti. Onko se mantere? Ja kiitos Jeminalle ja Helmille, kun olitte täällä videolla mun kanssa. Jos tykkäsitte näistä kolmesta, epäilen. Niin laittakaa peukut ylös videolle, jos te haluatte nähdä lisää näitä tyyppejä mun kanavalla. Tai jos te haluatte lisää herkkujen maisteluvideoita. Ja kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos te olette käynyt Kiinassa tai maistanut jotain näitä kyseisiä herkkuja. Nää kyllä ei nyt ollut mun lemppareita, että mieluummin pysyn täällä Suomessa sitten ja syön suomalaisia turkinnippureita ja salmiakkikaloja. Oh yeah. Mä haluaisin lähettää äitille terveisiä. On kiire lähteä töihin, oikeisiin töihin. Minä jään tänne editoimaan tätä videota. Me nähdään sitten seutkivideossa. Moikka!